Moi, mä oon Marius. Tervetuloa mun elokuvaan. Mulle sanottiin, että tähän ei ollut festivaali, niin ota. Ei oo kukaan pistänyt mitään elokuvaa. Mä päätin, että mä voitan tän. Tän se varmasti Oscar-ehdokkaaksi sopivan filmin. Tästä tulee niin mahtava elokuva, että teidän mielet tulee räjähtämään. Ja se tulee hyvä olla. Ja teidän sukat lähtee jaloista ja Kubrick nousee haudastaan. Mä oon ihan odotellut sitä vaan, että kun sinä tätä videoa katsot, kun sinä tätä videoa katselet, niin kello on juuri sitä. Se kello on just sen verran, mitä sinä katsot. Ei ole se aika 10.52, mitä tossa nyt on. Ja silloin kun sinä tätä katselet, niin kello on jo, voi olla ihan mitä tahansa. Eli kello on nyt. Kun tämä video kuvataan, niin kello on ton verran aamulla. Mut sitten kun sinä katsoo tätä, niin kello saattaa olla, se on kun tämä tulee ulos, kello on juuri sen verran. Kun sinä tätä videoa katselet, niin silloin tää on tullut ulos. Kun sinä katselet ja katot kelloa, kello on ton verran ja tää on tullut, video on tullut pihalle. Kello on sitä, kun sä katsot tän videon. Niin kello on just sen verran, mitä sä, kun sä katsot tän videon, niin kello on just sen verran, kun tää video tulee ulos, niin kun sä katsot kelloa, ja kun video on tullut ulos, niin kello on just sen verran, mitä sä kun sä katsot kelloa, niin se on just sen verran, kun tää tulee ulos tää video. Ei siitä sen enempää. Ootas, missä se on? No se on ihan hauska. Mutta elokuvathan on sellaisia, että kun niitä tekee, niin pitää mielessä, että se vaatii sitä aikaa, että tulee hyvä lopputulos. Niin sen takia kannattaa aina panostaa ja ei kannata tehdä kiireellä yhtään mitään, koska kyllä se sitten on ihan worth it, kun saa jonkun tosi hyvän jutun aikaiseksi. Nyt mä löysin sen. Kiitos kun katsoitte mun elokuvan. Katsokaa toisen kerran.